Hei! Olen ylpeä voidessani esitellä sinulle Vitzmixin. Moderni ja ainutlaatuinen keittiökone. Kaikki toiminnot yhdessä laitteessa. Vitzmix murskaa, leikkaa, silppua, sekoittaa, jauhaa ja puristaa sekunneissa. Laitteessa on useita ainutlaatuisia lisävarusteita, jotka tekevät tämän taikuuden mahdolliseksi. 3D-monikäyttöinen veitsi. Patentilla suojattu monikäyttöinen veitsi leikkaa tasaisesti kulhon korkeuden ylhäältä alas muutamassa sekunnissa. Monikäyttöinen veitsi mahdollistaa seuraavat toiminnot. Murskaa jäätä. Jäätelön tekeminen. Lihamylly. Hummusjyvien jauhaminen ja valmistus tasaiseksi ja täydelliseksi koostumukseksi. Raastettua parmesaanijuustoa. Porkkanoiden ja inkiväärien sekä vaikeasti leikattavien vihannesten pilkkominen. Monipuolinen ilmapallo. Multiball on ainutlaatuinen ja patentilla suojattu lisävaruste. Sen ainutlaatuinen tekniikka, kun se supistuu ja laajenee samalla kun se pyörii, ja luo syklonisen ilmavirran, joka mahdollistaa seuraavat toiminnot. Munanvalkuainen kermavaahto. Valkosipulin, maapähkinöiden kuoriminen. Kermavaahto erilaisiin kermavaahoihin ja kermavaahoihin. Sekoita tasaisen koostumuksen omaavat kastikkeet sekunneissa. Dynaaminen veitsi. Dynaaminen veitsi. Se on ainutlaatuinen, eikä sitä ole muissa laitteissa. Sitä käytetään täydellisen taikinan leikkaamiseen, sekoittamiseen ja vaivaamiseen lyhyessä ajassa. Dynaaminen veitsi on uskomattoman monipuolinen ja voidaan valmistaa sillä. Kylmää kahvia. Vaahtoavan kahvin valmistus. Pizzataikinan vaivaaminen ja paljon muuta. Mehupuristin. Mehupuristin on laitteen lisälaite ja sitä käytetään nesteiden erottamiseen kiinteistä aineista. Koostuu toisesta kulhosta, joka on varustettu suuttimella ja mehusiivillä kolmiulotteisen veitsen jauhamisen jälkeen. Ja luo luonnollisia ja terveellisiä mehuja hedelmistä ja vihanneksista sekunneissa. Teknologiamme on rekisteröity maailmanlaajuisesti ja sillä on maailmanlaajuiset patenttioikeudet myös Kiinassa. Vitzmix täyttää kaikki kansainväliset standardit.